varaston kätköissä. Miltä se toinen näyttää? Kysyi Jamppa. Miten niin? Kysyi Karre. No jos sulla on kerran musta silmä, jatkoi Jamppa. Jaa, no mä niittasin sen maahan, sanoi Karre ja purskahti nauru. Oikeesti? Wow! Niin purskahtivat muutkin, kun kuulivat yhteenotosta tikapuiden kanssa. Karre tuumasi, ettei ollut oikein nyrkkisankareita, mutta kyllähän tikapuille pärjäsi. Eikä siitä sitten enempää puhuttukaan, vaikka viikon aikana musta väri muuttui keltaisen vihreän kukertavaksi. Seuraavana sunnuntaina Karre lähti vanhempiensa kanssa Enon synttäreille. Hän halusi nähdä Enon ilmeen, kun tämä huomaisi silmän. Ja lisäksi hän voisi käydä penkomassa heidän tavaroitaan, jotka olivat säilössä Enon varastossa. Jospa ne jouluvalot löytyisivät vihdoinkin. Joulu lähestyi hurjalla vauhdilla ja valot pysyivät piilossa. Aivan kun ne olisivat tehneet kiusaa Karrelle. Auto kaartoi Enon pihalle. Postilaatikon vieressä paloi ulkotuli ja rappusilla oli lyhtyjä. Karresta tuntui mukavalta. Tuli kertoi, että heitä oli odotettu ja se tuntui hyvältä. Enon ilme oli näkemisen arvoinen. Viisaana miehenä Eno ei kuitenkaan kommentoinut, vaan antoi Karren kertoa ihan itse. Nauruhan siitä tuli. Eno totesikin, että tärkeää elämässä oli se, että oppi nauramaan itselleen. Silloin oli paljon hauskempaa. Olipas mukavaa, että tulitte. Tässä joulun alla, kun on niin paljon muutakin puuhaa, niin silti ehditte, sanoi Eno iloisena. Asiat tärkeysjärjestykseen, tuumasi siihen isä. Niin, ja sun kakku on maailman parasta. Ja sitä paitsi olisi tosi kurjaa, jos ei muistettaisiin toisen syntymäpäivää, sanoi Karre. Niin minäkin ajattelen, sanoi Eno. Ja etenkin näin joulun alla. Kun valmistellaan paljon, niin toivottavasti emme unohda, kenen juhlia me oikein juhlimme silloin jouluna. Aamen, sanoi siihen äiti. Kakku maistui tosi hyvältä. Sen jälkeen aikuiset juttelivat omiaan ja Karre lähti reissuun varastolle, joka oli autotallin päässä. Varaston ovessa oli vieteri. Sen takia se ei pysynyt avoinna, vaan paukahti Karren perässä kiinni. No, mitäpä tuo haittasi. Eipä hän hiipinyt pakkanen ovesta sisään, ajatteli Karre. Kädessään hänellä oli Enon taskulamppu. Se oli tarpeen, sillä Eno oli sanonut, että katosta oli palanut lamppu ja hän ei ollut ehtinyt korjata sitä. Ilman taskulamppua varastossa olisi ollutkin umpi pimeää. Oli se kyllä kummallista. Valot tuntuivat olevan jotenkin kiven alla tänä adventtina. Joko lamput olivat palaneet tai sitten niitä valoja ei vain löytynyt yhtään mistään. Karri antoi valokeilan kiertää pitkin varaston hyllyjä. Onneksi Eno oli järjestelmällinen, ja laatikot olivat hyllyissä siisteissä riveissä. Lisäksi niissä luki, mitä laatikko sisälsi. Anopin karhun talja, teko sellainen. Aatun leegot, pääsiäiskoristeet. Aatun jalkapallovarusteet, mummon kaitaliinat, Ernestin moottori ja muuta tilpehööriä. Löytyy vaikka mitä tarpeellista. Ja tarpeetonta. Mutta yhdessäkään laatikossa ei lukenut, että joulu tai joulukoristeita tai kadonnut valo. Ai niin, no ei kai kukaan kirjoita laatikkoon, että kadonnut valo. No olipa hän pöökö. No, ei kai auttanut muu kuin antaa periksi ja etsiä jostain muualta. Karri kääntyi ympäri ja tarttui oven kahvaan. Hän käänsi lukosta, mutta mitään ei tapahtunut. Hän laittoi taskulampun lattialle ja yritti molemmin käsin, mutta ovi pysyi lukossa. Hän remputti ja väänsi, mutta ovi pysyi edelleen lukossa. Hiki helmeili jo hänen otsallaan, mutta lopulta Karre ymmärsi, että ovi oli jumissa. Hän hakkasi sitä epätoivon vimmalla ja huusi niin paljon, kun ääntä lähti.
Mitään ei tapahtunut. Hän hakkasi ja huusi uudestaan. Silloin kuului kopsahdus. Jokin putosi hänen taskustaan. Puhelin. Voiko ihminen olla näin hölömö, ajatteli Karre ja soitti äidilleen. Äiti? Tuu avaan ovi, pyysi Karre. Jaa, eikö siinä ole ovikelloa? No ei, kun en mä ole sen oven takana. Mitä? Juurihan sinä sanoit, että tuu avaan ovi. No niin sanoin, mutta en mä ole ulko-oven takana. No missä sä sitten olet? Mä olen varaston oven takana. Ai niin, mutta eikö sulla ole siihen avainta? No on. No mikä tässä sitten mättää? No kun mä olen sen oven sisäpuolella. Mitä? Mä olen täällä varastossa ja en saa tätä ovea auki, se on jumissa. Voiko joku tulla avaan tämän oven? Okei, no nyt mä ymmärsin. Odota hetki. No en kai mä voi muuta tehdä, jos mä oon kerran jumissa. Hetken kuluttua ovi avautui ja sen takana seisoi hymyilevä eno. Anteeksi, ovi on vähän renunnut, mutta en ole muistanut korjata sitä. No ei haittaa. Olipahan vähän jännitystä illassa, vastasi Karre. Kuule, nyt kun tuo ovi on auki, niin huomasin tuon pienen lyhdyn. Se on tarkoitettu sisäkäyttöön. Veisitkö sen mummille, kun käytte siellä kuitenkin kotimatkalla? Karre lupasi. Mummo ilahtuisi varmasti. Tulisi vähän joulua ja joulun tuntua huoneeseen. Eno laittoi vielä lyhtyyn valmiiksi kynttilän. Sinun olisi pitänyt nähdä se tuike, mikä syttyi mummin silmiin, hänen nähdessään lyhdyn Karren kädessä. Se tuike pysyi, ja lämmin hymy nousi mummin huulille. Minun valon tuojani, sanoi mummi. Sitä sinä olet, sanoin ja teoin. Olet sinä sellainen aarre. Olen niin iloinen siitä, että olet täällä. Hyvä mieli tuntui ihan Karren kantapäissä asti. Miten pienellä teolla oli saanut mummin iloiseksi? Valon tuoja. Olipas se mukava sana. Todella mukava. Löytyivätkö valot? Ja mitä tapahtui seuraavana sunnuntaina? Odota viikko. Ja se selviää sinulle.